edellisessä videossa mä selitin perusperiaatetta kahden soinnun päälle soittamisesta, miten seurataan sointuvaihdosta ja otetaan se oikein semmoiseksi erityiseksi pisteeksi, missä viedään sitä linjaa sinne seuraavan soinnun puolelle. Nyt sitten, jos halutaan käyttää niitä asteikkoja, niin tätä on hyvä harjoitella ihan järjestelmällisesti. Tarkoitan sitä, että meillä on joku asteikko ensimmäiseen sointuun ja sitten käytetään se sama asteikko seuraavaan sointuun niin, että siirretään vaan kättä. Tässä tapauksessa varsinkin, koska mä jatkan edelleen sen Killer Joan C7 PP7 vampin parissa. Joka tarkoittaa sitä, että kun me otetaan miksolydinen asteikko tästä ensimmäiseen sointuun, tämä kaikkein helpoin ja tutuin varmaan täältä. Eli se lähtee täältä kakkossormella kuutoskieleltä siitä pohjasävelestä. Se on aina helpointa sillä tavalla, että kun on sointu, niin siitä samasta pohjasävelestä lähtee. Niin silloin kun meillä tulee PB-sointu, niin sitten me vaan vaihdetaan siihen PP-sointuun suoraan, eli 2 nauhaa alemmas. Ja kun meillä on PP-sointu, ja tuossa on meidän asteikot. Eli periaatteessa me voitaisiin soittaa ihan noilla. Ja mikäs siinä, mutta mä itse en kuule musiikkia tollasena. Se on vähän niin kuin kirjassa lukisi A, B, C, D, E, F, G, kun mennään mä kaipaan niin kuin vapaampaa melodian liikettä. Joskus voi mennä toki asteittaisesti, mutta suurimman osan aikaa mä ainakin haluan kuulla melodian kaaria, hyppyjä, intervalleja, kaikki tällaisia asioita, erilaisia. Niin kuin, että mulla ainakin se muuttuu tavallaan konekirjoittamisesta musiikiksi. Ja jos me lähdetään sen meidän vampin kanssa työstää ihan pelkästään nuo asteikot, jossa meillä on C7 ja PP7, niin me voitaisiin lähteä eli mä vaihdoin vaan siinä kohtaa, kun sointu vaihtuu, niin viereiseen asemaan, viereiseen kohtaan soittamaan sitä toista sointusoundia. Tai se voi ottaa pienemmällä alueella. Se on hyvä harjoitus. Otetaan vaikka 2 keskimmäistä kieltä. Ja mä lähden soittamaan ensin C7. Ja siinä kohtaa, kun sointu vaihtuu, mä vaan siirrän kättä siihen toisen soinnun kohtaan. Mutta niin kuin sanottu, tää on vähän tämmöistä mekaanisen kuulosta. Huomattavasti parempia tuloksia saadaan ihan simpeleillä skaala-patterneilla, joita on kirjat pullollaan. Esimerkiksi niin sanottu zigzag-kuvio. Hyvä tämmönen esimerkki. Koska zigzag-kuviossa jokainen nuotti on ikään kuin asteikon käännekohdassa, tarkoittaa sitten, että tulee enemmän esille kuin suoraan läpisoitettaessa. Vaikka lisää esimerkkejä vastaavasta, että lähtee niin kuin eli mä menen vaan soinnusta toiseen, vaihdan sormituksesta toiseen sillä kohdalla, kun se sointu vaihtuu. Ja tää vaatii ihan oma harjoittelunsa. Ihan vaan tollasella. Tai sitten vaihdetaan kuviota, että semmonen zigzag-kuvio, missä ensimmäinen intervalli menee ylöspäin ja toinen alaspäin. Ihan vaan tommoista perusjauhamista. Tärkeintä siinä on, että tottuu siihen soinnun vaihtamisen kohtaan. Tai sitten me voidaan ottaa asteikosta
kolmisointuja, mikä on ihan tavallinen tapa soittaa asteikkoja. Kaikki asteikot, jos harjoittelee asteikkoja, ne kannattaa luonnollisesti purkaa palasiin, esimerkiksi ton tyyppisiin. Jokaisen niin otetaan kolmisointia siitä asteikosta, mutta sitten tässä sama homma, kun sointu vaihtuu ja sitä vaan työstää, tai nelisointuja. Tässä on se puoli, että kun soittaa pari nelisointua asteikosta, vierekkäiset nelisoinnut, tulee merkanneeksi koko asteikon ja silloin se soundi tulee hyvin vahvasti esille. Silloin se ei ole sellaista epämääräistä soittamista. Plus ne intervallit, joita nämä murtosoinnut eli arpeggiot sisältää, ne on huomattavasti vahvemman kuuloisia kuin se eli se on niinku huomattavasti karakteristisempaa, se on luonteikkaampaa se soitto ja antaa enemmän, sieltä tulee aksentteja, sieltä tulee erilaisia tämän tyyppisiä juttuja, mutta lisäksi tietysti se näitäkin soittaessa sitten kun rupeaa luomaan näistä musiikkia, niin tärkeää on pitää niitä taukoja ja luoda fraaseja, niin kuin vie jonkinlaiseen loppuun jokaisen fraasin. Ja sekoittelee muihin niin kuin bluesiin ja näin poispäin. Niin tää on sellainen väylä, jolla rupeaa saamaan asteikkoja jollain tavalla musiikaaliseksi ja musiikilliseksi kokonaisuudeksi omaan soittoon, ja sitten se ei ole erillinen asia muusta soitosta, ja se kaikki nivoutuu yhdeksi kokonaisuudeksi ja muodostaa sellaisen vahvan yhtenäisen musiikillisen kielen.